Olkaa hyvä. On paljon onnea. Hiljaa! Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset paska. Katso nyt. Mäntyluoto. Vittu, nyt mä sekoisin. Siltä vaikuttaa. Mitä sä tarkoitat? Ei. Hienolta näyttää. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No. Ismo, lopeta! Ja hyvää tulloo. Vai pitäis tässä vielä rauhoittua, kun mun naiseni vehtaa ties millä markkinoilla? Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Valetta sä oot koko äijä! Ei tommonen minnekään eduskuntaan kuulu, vaan vankilaan! Ehkäpä. Ismo Laitelaa ei ole ennenkään häädetty sorvin äärestä. No, eihän tosta kapinesta mitään haittaa mun huoneessa. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Ja intui. Siis vihollinen Salla, ymmärrä. Pullo pankolle ja hyvää tulloo. Hei kulta. Herkkua. Tadaa! Päivää, hauska tutustua. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia poliiseja ja sheriffejä. Wow! Mitä helvetti? Älä kuule Vittu, nyt mä sekoisin. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. Ei näy. Sä ootkin fiksu tyttö. Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että... Koita nyt rauhoittua! Mitä? Miksi? Ole hyvä ja poistu. Tekopyhä paska. Terve meno vaan! Ismo! Kuulit sä? Mitä? Joku kolahti. Ei lata nyt! Mä ainakin pailaa huomenna ja alkaa hajustia. Noin! No. Ai.